Opettaja Rippa Jaakkola, millainen merkitys nälkäpäivällä on koulun kansainvälisyyskasvatuksessa? Kyllä se varmaan sellainen pieni osa on, että näille pienillekin kerrotaan. Meillä oli puhetta juuri viime tunnilla tästä, että minkä takia syömme riisiä ja vettä. Sä mennät syödä riisipuuroa tänään. Tiedätkö sä, minkä takia sä syöt riisipuuroa? Onko kivaa syödä riisipuuroa? Hyvältä. Hyvältä. Ei. Onko kukaan lapsi kieltäytynyt ehdottomasti syömästä? Ei tähän mennessä ainakaan, en ole huomannut. Mitä se nälkäpäivä tarkoittaa? No, että muistetaan kaikkia eri maan lapsia, kun ne saa ruokaa. No, ottaa huomioon tämän ajan, mitä tässä nyt on tätä puuroa kaupunginjohtaja jakellut, niin osanotto näyttää olevan erittäin vilkasta ja mä on iloinen kovasti siitä, että niin kuin havaittiin, niin tuo pannu, minnekä noita markkoja on tiputeltu, niin se pikkuhiljaa on täyttymässä, että tämä näyttää erittäin lupaavalta ja hyvältä. Päivää! Tiedättekö mikä päivä tänään on? No, eiköhän se torstai. Sehän on se meidän Manun syntymäpäivä tässä. Syömätön päivä, eikö niin? Sitä sanotaan nälkäpäivät tuolla noille kehitysmaille pitäisi luovuttaa se olla vaikka syömättä se päivä ja vaikka toinenkin ja antaa niille apua. Onko tämä mielestäni oikea tapa kerätä varoja köyhille maille? Se on ihan oikea tapa, mutta meneekö se oikein paikkaan, sitä me en tiedä. Minä lasken niin, että monessa paikassa mennään sotakalustoon menee ne heidän rahat. Nälkäpäivä.